Moi vaan taas ja tervetuloa vuoden 2025 ensimmäiselle retkivideolle. Mä oon nyt täällä Riuttaskorven virkistysmetsässä, missä on ollut muutama vuosi sitten syksyllä. Ja mä lähdin tänne vähän nyt sillä munkilla, että perille pääsee, jos perille pääsee. Eli näistä mettäteistä ei aina ihan saa sitten tietoa, että mikä on talvella pidetty auki ja mikä ei. Mutta tää oli aurattu ja parkkipaikkakin on sen verran käyty selvästi kolailemassa, että muutama auto siihen mahtuu. Mulla on tosiaan romppeet tuolla autossa, yökamat, vähän erinäisiä varustuksia. Mä käyn ensin kävelemässä ja katsomassa vähän, että miltä näyttää ja mietin sitten, että miten mä sen yöni vietän. Eli tuossa Suutarilan koskella on laavu. Mahdollisesti voisin vaikka yöpyä siinäkin. Vaihtoehtoisesti mukana on myöskin riippari. Kuvausvälineistöä on sekä uusittu että huollettu ja toivon mukaan äänet toimii nyt kuulokkeista molemmista korvista, jos katot video kuulokkeiden kanssa. Tervetuloa mukaan talviretkelle! Mahtavia naavoja. Harvoin näkee noin hienoja pitkiä isoja. Tästä ei ole hetkeen päivään kyllä kukaan kulkenut. Selkeä polku menee kyllä tässä, mutta ei ole tuoreita jälkiä noiden viime päivien sekä lumi- että vesisateiden ja pakkasten jälkeen. Nyt on ollut niin älyttömän vaihteleva talvi kyllä, että ainakin 3 kertaa lumet on aika lailla sulanut ja sitten taas satanut uudestaan. Että on ollut kyllä epävakainen. Tässä on vähän vanhentuneita kylttejä. Ainakin Haukijärven keittokatos niin ei ole moneen vuoteen enää ollut olemassa. Eli tämä Riuttasjärven virkistysmetsähän on jo aikoja sitten poistettu näistä huoltotoimenpiteiden piiristä. Eli siellä Haukikalliolla mä yövyin silloin viimeksi ja siellä on niinku jäänteet näistä rakenteista kyllä, mutta ei sitten sen enempää. Jäin miettiin keittokatoskylttiä, etten vaan sano väärin, koska jos toi tarkoittaa sitä vuokrattavalla saunalla olevaa keittokatosta, niin se on kyllä ihan olemassa oleva. Eli tossahan on tässä aivan vieressä eräluvat.fi kautta pystyy vuokraamaan toukokuusta lokakuuhun saunaa. Ja mä olinkin siellä saunalla silloin viimeksi, kun olin täällä retkeilemässä. Ja tosi kiva sauna. Isommakin porukka sinne mahtuu. Niin siinä pihapiirissä on tällainen päivätupa. Kyllä, missä sitten voi kokkailla. Joo. Mutta muuta keittokatosta tai sellaista retkeilyrakennetta niin ei oo. Mä vuokraisin mielelläni sitä saunaa kyllä talvellakin, mutta se ei ole talvisin kyllä käytössä. Harmi homma.
kuuluu kosken ääntä. Tää pätkä on tosta autolta tähän Suutarilankoskelle niin ihan lyhyt vaan. Vähän vajaa kilsa. Tässä on ihan nätti laavun paikka kyllä. Pitäisköhän jopa tulla tänne yöksi? Onkohan sitten koko yö kauhea pissahätä? Koske kohisee tuossa vieressä. Täällä ei varmaan ihan kauhean aktiivisesti talviretkeillä mitenkään yön yli, että jokunen nuotio on täällä ollut, ellei tää ole sitten jostain jo vähän syksymmältä. Puita on liiterissä kyllä vain. Pitää, ja kirves ja sahakin löytyy, tarkistin. Omatkin on mukana, mutta taikka sahaa ei ole, mutta ja otin pussillisen puitakin siltä varulta, jos ei ole, mutta nyt ei tarvii sitten niin paljon omia käyttää, että voi lämpimikseen sahailla ja hakata tästä halkoja. Istuskelin hetken jo tuossa nuotiolla, kun mä olin siitä lähdössä hakemaan tavaroita autolta, niin tulikin 3 mukavaa miestä siihen juuri sitten olivat kans retkellä. Juteltiin tuossa kaikenlaista ja heillä oli kans aikomus yöpyä jossain päin sitten täällä näin. Sitten he innostu hakkaamaan niitä puitakin niin, että mullahan on ihan lepposa ilta luvassa, että ei tarvitse huhkia tuo puuliiterissäkään, paitsi jos ihan vaan huvikseen haluaa. No joo, täällä menee sitten tämmönen polku tässä tämän kosken tällä toisella puolella, mutta tässä on kävellyt ehkä yksi ihminen tämän talven aikana, että en taida lähteä sen enempää käveleen tonne, että sen verran huonosti on auki, enkä vitti lähteä tonne nyt rämpiin sen ihmeemmin, että kesäaikana sitten täytyy tulla kattoon toi mikä lampi, mihin toi nyt sitten vie. En sitä nyt muista justiinsa. Linnunpöntöt on vähän semmonen juttu, että se on tosi hyvä kun niitä tehdään ja hyvä kun niitä on, mutta niitä pitäisi sitten myös huoltaa, jos laittaa linnunpönttöjä jonnekin. Tää on ollut tässä jo
aika kauan. Siinä on ihan fiksu kyllä tää systeemi, tää naru. Se ei ole mikään sellainen ohut, mikä pureutuisi tonne puun runkoon. Mutta täältä pohjasta kyllä huomaa, että sitä ei ole avattu varmaan toviin, että siellä saattaa olla aika paljon tavaraa jo sisällä, eikä välttämättä houkuttele kyllä lintuja sit enää. Jännän vihreän värin se on saanut kyllä päälle. Mulla on ollut oikeastaan pitkään jo tarkoitus reenata tulusten käyttöä. No niin, nyt mä sain nää solmut. Piti tehdä tosi hieno esittely. No joo, siis mulla on näitä tuohia tässä. Sitten on nämä tulukset. Ja sitten on vielä tämmönen oikein laatupuukko. No, on siis ollut oikeasti pitkään tarkoitus harjoitella tekemään tuleet näillä vehkeillä. Mutta se on sitten aina jotenkin mennyt siihen tulitikkutouhuun kuitenkin. Ja nyt kun mulla on toi tuli tossa valmiina ja mulla ei oikeasti mitään hätää tämän asian kanssa, niin mä ajattelin nyt ottaa tässä tämmöisen reenihetken. Katsotaan kuinka tässä käy. Teoriassa tiedän mitä pitää tehdä, mutta teoria on niin hirveän harvoin sama kuin käytäntö, että katsotaan. Ei. No ei se nyt lähe. Mitähän mä teen väärin? Onkohan nää kosteita? Voi hitsi sentään. Jos nää onkin kosteita nää jutut tässä. Nyt niissä ainakin on lunta. No, koitetaan vielä. Hyvin ainakin kipinöi, että siitä ei oo kiinni, ettei se olisi niinku oikein mun kädessä toi homma. Joku tässä mättää. Onneksi on tulitikut. Onneksi ei ole elämä tästä kiinni nyt. Tässäkin on niinku 2 eri puolta. Toinen on jotenkin terävämpi ja parempi. En tiedä mikä juttu se on sitten, mutta täytyy jotenkin aina, että kummin päin tää systeemi pitää olla kädessä. Tälläkin systeemillä on varmaan joku nimi. En tajua. En tajua. Näin se ainakin syttyy. Mä olen alkanut tottumaan tohon kosken ääneen jo oikeastaan tosi paljon, että mä en juuri kiinnitä mitään huomioon siihen enää. Se on ihan vaan taustalla tossa ja ei niinkö, aivot ei enää reagoi siihen mitenkään erityislaatuisesti ollenkaan.
Pakko oli käydä vähän jumppaamassa niveliin liikettä, kun nukahdin ruuan jälkeen. Lähti kyllä ihan taju aivan täysin, kun olin syönyt. Vedin vaan pötkölleen siihen patjalle. En tehnyt nyt itselleni noita puita, mutta muutaman palasen sahasin ja pilkoin siinä lämpimikseen ja vähän, ettei mene nyt ihan överiksi tämä pötköttely täällä vaan. Niin siinä on sitten joillekin seuraaville retkeilijöille vähän valmista puuta. Tuli tosiaan niiden 3 miesretkeilijän kanssa tuossa puheeksi nämä sudet. Ja vähän sitten juteltiin siinä, että onko miten kenenkin asuinalueella nyt sitten ollut susihavaintoja. Ja tosiaan silloin marraskuussa se viimeisin yöretki, minkä tein ja heräsin siellä niihin ääniin, niin myöhemmin sitten varmistui, että ne tosiaan oli kyllä susia ollut, mitkä mut sitten herätti. On se aika mielenkiintoista, että tähän omaan elämään on tullut tällainen ajanjakso, niin kun ajattelee näitä eläimiä. Ettei niitä ole kyllä ikinä nuoruudessa ja lapsuudessa missään näkynyt eikä kuulunut ja nyt sitten kävelee ihmisten ikkunoiden alta. Mä oon ilmoittautunut mukaan nyt ryhmävaellukselle. Hiihtovaellus Korvatunturille olisi kyseessä Kemihaarasta sinne Korvatunturiin ja takaisin, että aika varmaan semmonen hyvinkin paljon käytetty retki, aika reitti. Mullahan on yksi kokemus elämästäni talvivaellukselta ja se ajoittuu tonne reilu 20 vuoden taakse, oisinko ollut ja 19 tai 20 jotain siinä huitteilla ja kyseessä oli opiskelupaikan eli urheiluopiston ohjelmaan kuuluva talvivaellus. Just nyt en muista niitä tuntureita, mitä siihen kuului, mutta varusteina oli rinkka ja sukset ja mulla taisi olla sitten joku telemarkkisukset, kun mettäsuksia ei ollut kaikille. Ja niin se oli monella tapaa mieleenpainuva, ei vähiten sen takia, että mun reissu päättyi siihen, että kaaduin, kun tultiin yön jälkeen tunturista alas kovaa vauhtia. Et yöllä oli ollut sellainen pakkanen ja keli siinä muutenkin, että lumi oli jäätynyt ihan jäiseksi ja se vauhti kasvoi tietysti ihan älyttömäksi sit siinä laskiessa. Ja ennen kuin ehdin tietoisesti pysähtymään, niin tunturi pysäytti mut ja vasen nilkka murtui sit siinä rytäkässä. Eli mun suksi meni pienen semmoisen tömpäreen sisään, mikä ei ollutkaan niinku jäässä, että se tökkäsi sinne sisään ja muuroppa jatko tietysti matkaa, niin siinä vääntyi kyllä jalka sitten ja sit sain kokea senkin, että kuinka haetaan loukkaantunut potilas tunturista moottorikelkalla ja ahkiolla kipsattavaksi. Että tältä reissulta mä odotan vähän toisenlaista päätöstä kyllä. Hyvää huomenta. Kello tulee 8:30 ja yö meni mukavasti. Nukuin ihan tosi hyvin monessa osassa kylläkin. Että
mutta ei johtunut koskesta se heräily, vaan ihan pelkästään tästä leirinukkumisesta. Eli selkään aina välillä vähän ottaa kova alusta, niin täytyy käännellä aika ahkerasti kylkeä, mutta paljon näin unia ja nukuin kyllä sikeesti ne pätkät, mitkä nukuin. Ja nyt on oikein hyvä. Vähän varpaissa rupesi tuntuu kylmään, niin päätin nousta sitten. Nousta ylös sitten, joo. Tää on aina niin mukava tää aamunuoti. Oi. Koski ei haitannut kyllä millään tavalla nukkumista, että oikeastaan se toimi sillä tavalla juuri, että se oli semmoinen hyvä uneen tuudittaja. Mietin sitä ääntä siinä hereillä ollessani, että se on koko ajan täysin stabiili, ihan samanlainen, siinä ei tule mitään äkillisiä muutoksia missään vaiheessa, niin se tuntuu oikeastaan jopa semmoiselta turvalliselta. Tämä oli niin kuin jopa vähän yllättävänkin positiivinen havainto, että tuommoinen kohtalaisen kova kosken pauhu voi tuntua tosi mukavalta ja turvalliselta ja unettavalta. Joo, mä lähdin nyt tosta autolta. Laitoin kamat sinne ja otin vaan vesipullo tähän matkaan. Mä menen nyt tätä polkua pitkin kattoo noita mun viimekertaisia yöpymispaikkoja tuohon Haukikalliolle. Täällä on varmaan niiden eilisten miesten jäljet menee täällä näin. Seurailen nyt vain tästä. Sitten. Nyt kun koskea ei enää kuulu, niin onpas mukavaa, kun onkin ihan hiljasta.
niin mukava kuin se olikin, niin sitten kun tulee siitä äänimaailmasta pois, niin muistaa, niin onpas kiva tehdä ihan hiljaisuus. Töyhtötiainen menee tuossa mun edellä vähän puusta puuhun. Koitin kuvatakin sitä, mutta en tiedä sainko ihan näkymään. Ne on ilmeisen rohkeita tiaisia, että ne ei kauheasti hätkähdä linturuokinnallakin. Niin töyhtötiaiset on siellä melkein aina ensimmäisenä. Eikä ne välitä, vaikka siinä seisoo aika lähelläkin. Sen on huomannut, että talitintit on ihan superarkoja, kun ne elää mettässä, että ne ei ole ihmisiä tottunut. Niin niitä ei paljon näe, ne on tosi arkoja. Mutta sitten taas asutusten lähellä niin tuntuu, että ei muuta olekaan kuin talitiaiset. No joo, kyllä on ollut hauska reissu taas. Aina jotain uutta taas kokeiltu ja opittu. Kosken vieressä nukkuminen ja joo, mua vähän kieltämättä jännittää se vaellus, että kun on oikeastaan nukkunut talviöitä vaan tällä yhden yön kerrallaan ja ei ole sit ollut niin väliä, jos joku makuupussi on ollut vähän märkä tai vaatteet tai jotain sellaista, kun tietää, että no huomenna menen sitten kotiin, niin sitten kun on viikon verran siellä maastossa, että miten siinä sitten käy. Mä en vielä tiedä sitäkään, että nukuuko mä yksin teltassa vai sitten kimppa teltassa. Siinä on molemmat vaihtoehdot. Mä oon tottunut nukkuun yksin niin paljon, että voisi tuntua alkuun oudolta nukkua jonkun toisen kanssa. Mutta sitten taas kun on ryhmävaellukselle ilmoittautunut, niin onhan se nyt sitten kiva kokemus varmasti mennä ryhmässä ihan niin kuin koko ajan, että on sitten se kämppäkaveri siellä teltassakin ja voi sitten oppia toiselta uusia juttuja ja jutella mukavia. Ja omat fyysiset ja henkiset rahkeet ei kyllä riitä lähteä heti yksinään millekään tollaselle vaellukselle. Ja en tiedä, onko se kovin viisasta muutenkaan kokemattomana. Eli ei siis todellakaan ole. Mutta joo.
No mutta tämä reissu voisi nyt päättyä vaikka tänne näin ja näihin maisemiin ja kuviin ja tunnelmiin. Ja palataan taas seuraavalla videolla. Moi moi!